Jani Kaasainen ja yrityksen nimi on Jani Kaasainen Oy. Mopo- ja moottoripyörän osia etupäässä myydään. Suurin osa tavarasta menee postimyyntinä nettikaupan kautta ja tietysti se paikan päälläkin voi asioida. Yritys on perustettu 2003 vuonna nimellä toiminimi Jani Kaasalainen, nyt tänä vuonna yritysmuoto vaihtoi osakeyhtiöksi. Sitten lisäksi tässä on yksi vakituinen työntekijä ja kesän sesonkiaikaan on sitten kiireapulaisia lisäksi. Silloin kun firman perustin 2003 olin työttömänä ja lähti sillä vähän niin kuin omasta harrastuksesta, että aloin ensi alkuun myydä käytettyjä mopon osia. Kotona varaston nurkassa pieni valikoima. Sitten kun rahaa pikkuhiljaa rupesi tulee, niin laajasin näihin uusiin osiin. Ja nettikauppa tuli käyttöön 2005. Sen jälkeen on suurin osa myynnistä tullut sen kautta ja siinä vaiheessa lähti selvästi myyntikasvuun. Ja piti niistä käytetyistä sitten ajaa tilan puutteen takia luopuukin jo vuosia sitten. Nykyään on pelkkää uutta tavaraa valikoimassa. Nettikauppa perustuu Oscommercen ohjelmaan, joka on maailman eniten käytetty nettikauppa. Ja tänne on sitten yksi firma räätälöinyt vähän paremmaksi. On kaiken näköistä ominaisuutta lisätty. Löytyy englannin kieli, että pystyy ulkomaalaisetkin tilaamaan. Sitten on semmoinen ominaisuus, että tänne pystyy yritysasiakkaat pistää jälleen myyjäksi. Että sitten kun sellainen asiakas kirjautuu sisään, niin sillä näkyy vähän halvemmat hinnat. Tilaa tässä on vajaa 300 neliötä ja tuotteita on noin 7000 eri artikkelia tällä hetkellä ja joka viikko tulee jotain lisääkin. Täytyy vähän netin keskustelufoorumeita sellainen, että mitä siellä on ihmiset kertonut joutunut ulkomailta tilaa ja tietysti asiakkaille tulee kaiken näköisiä toivomuksia. Joskus tulee vaan kaiken maailman luottoita siellä lailassa mieleen, että otetaanpas tommonen kokeeksi. Jotain niistä sitten menee paremmin eteenpäin. Tää on selvästi sesonkipainotteista, että tuossa sanotaan kesä, heinä ja elokuu on ihan käsittämättömän kiireistä aikaa. Ja joulukuusta helmikuuhun sitten tässä puoli päivää pyöritellään peukaloita, että mitään tässä tekisi. Sekä postissa että matkuudessa lähtee tavaraa. Ennätys oli viime kesänä elokuussa 85 pakettia samana päivänä. Pikkuhiljaa laajennetaan toimintaa sillä, että ei tarvitsisi velkaa hirveästi teettää mitään. Pikkuhiljaa lisää tuotteita ja lisää mainostusta ja niin poispäin.